Yhdessä sipsissä 2 miljoonaa Scoville. Tää on paljon pahempi kuin mitä me ollaan koskaan vedetty. Tää on tripasti pahempi ja lähtee nyt. Morjesta, se olisi taas Dexteri täällä. Juu. Nyt ollaan todella kuumottavan ja jännittävän asian äärellä. Kyllä. Näkyy tuossa pöydässä punainen boksi suoraan helvetistä. Nimittäin. One Chip Challenge. Kyllä. Jotkut on varmasti kuullut tästä. Tää on YouTubessa aika suosittu haaste. Niin, tämmösetkin mukana. Kyllä. Yhdessä sipsissä on noin 2 miljoonaa Scoville. 2. Onko tän peruu vielä? 2 miljoonaa. Joo. Aivan järkyttävää. Miten tästä selviin? Onneksi meillä on maitoa tossa noin. Joo. Mä mietin, että olisi pitänyt ostaa ehkä enemmänkin. Tossahan on siis 4 litraa yhteensä. Niin, katsotaan, että pärjätäänkö me edes 4 litraa. No siis me ollaan aiemminkin vedetty tällä kanavalla se siipihaaste. Siinä oli Scoville ja joku 500 000. Tää on paljon pahempi kyllä varmasti kuin se siipihaaste. Niin. Kyllä me siitä selvittiin ihan kunnialla, niin katsotaan nyt tääkin. Jos te haluatte näitä lisää, niin pistäkää tykkäys tähän videoon. Ja käykää tilaamassa meidän kanava. Teidän pakko pistää. Me tilattiin tää netistä ja me ollaan henkisesti valmistauduttu tähän. Ja tää on oikeesti haaste. Niin. Ja käykää katsoa meidän somet Instagrami ja TikTokin nimellä Dexteri Official. Kyllä. Ei kai siinä muuta. Gluteeniton, joo. Ja mitä tässä siis on aineita, niin suolaa löytyy, sitten Carolina Reaper tätä chiliä, sitten löytyy Trinidad joku moruka, sitäkin chiliä. Siinä on niin kuin maailman tullisimpia chilejä. Ja sitten on joku cornmeal, niin totta kai tässä on maustetta päällä sipsissä, niin tässä on niin kuin tämmöiset hygienian toimenpiteet, että täällä löytyy yksi hanska, eli tätä ainetta, maustetta ei sit saa niin kuin silmiin joutua tai minne. Täällä lukee paketin kannen alla, että any last words. Eli tässä oikeasti uhkaillaan tässä paketissa, että onko sulla viimeisiä sanoja? Saatiin tarve. Jee, hieno. Voi kokea väliaikaisen puheen menetyksen, sumean näön, hengitysvaikeuksia ja samanlaisia oireita kuin muissa chili pepper kulutuksista niin kuin käytössä. Ja aiheuttaa äärimmäistä janoa. Tiedätkö, sun pitää yhdellä kädellä pärjätä tää homma. Ei ole varaa virheisiin. Tää on vakavaa. Arvostaa, kun mulla kädet on hikoillut, niin joo, vaikea saada tää. Joo. No mä nyt avaan tää jo. Tää on hauska siinä mielessä, että tai semmonen muistettava sipsi, että tää on ihan musta. Tietääkseni. Tai tumman ruskea. Siinä se on. Näyttää Doritokselle. Ihan tumman ruskea. Koitetaan nyt silleen niinku... haisee. Jep. Mut koitetaan semmonen 5 minuuttia olla juomatta. Sen jälkeen sit saa litkiä niin paljon maitoa kuin vaan riittää. Pistäis vaikka ajasti vielä. Noniin. Ei vielä. Tiedätkö, jos tää feilaa tän alun, niin tää menee, jos sä lähdet väärällä jalalla liikkeelle tässä. Okei. Haju on aika semmonen tunkkanen. Oh. Ja onko viimeisiä sanoja niin kuin tuossa paketissa ennen kuin vedetään? Mä sanon vaan, että pistäkää se like-nappi myös tulee. Samalla tavalla kuin tää sipsi on tulessa. Käykää tilaamat meidän kanava. Niin, sekin. Tiedätkö, että tää on paljon pahempi kuin mitä me ollaan koskaan vedetty. Tää on tripasti pahempi. Tää on pahempi kuin se joku jouluspessussoosi, mitä joskus vedettiin. No niin, pistetään 5 minuuttia ajastimeen ja lähtee nyt. Oi peres. Hanska pois. Kyllä me selvitään. 5 minuuttia ilman juotava. Katsi niellä kaikki murut. Helpottaa varmaan. Se on meno. Hikka tulee. Tää vaan pysyy rauhallisen. Chill. Deja vu. Kohta mennyt minuutti. Minuutti täynnä kohta. Eikä tarvitse pysyä paikalla, jos ei pysty. Tää on helppo kuin mikä.
Oi. Ui. Soija tulee. Pakko ottaa lasit pois. Mites päivää kuuluu? Hyvä. Kirvelee. Pakko niistä. Polttaa. Särkee kurkkuu. 2 minuuttia meni. Pakko seistä. Oh yeah. Oh yeah. Feels good. Ei paha. We can do this. Pysy vaan rauhassa. Rauhallisena. 2 minuuttia vielä. Oi kun se maito olisi hyvää. Se olisi niin hyvää. Chill. Me näytetään tolle paketille. Minuutti 30. 38. Ei pysty pysyä paikalla. Mä en ainakaan pysty. Vähän meni korvat lukkoon. Kohta enää minuutti. Et jalkas tää pahenee vielä tästä. Tuntuu, että tää on jo aika paha. – 50 sekuntia. Ai. Voisi sanoa, että ehkä pikkasen jo helpottaa mitä alusta. Ehkä vähän. – 20 sekkaa. Kohta saa sitä hyvää maitoa. 15 sekkaa. On tää kova sipsi. On kyllä tuju sipsi. Ja 5 minuuttia mennä. Oli ihana musiikki. Oi, tekee hyvää kurkkua. Sammutti tulee. Voisiko tää helpottaa tää pouta? Se tulee takas. Saakeli. No, mä odotin, että se alussa hittasi tosi kovaa, mutta ei se kyllä. Se tuli tossa 2 minuutin kohdalla ehkä sitten tosi pahasti, tai minuutin kohdalla. Mä en tiedä, mulla tulee aina hikka, kun mä söilään tulisi. Se on varmaan hengitystakti, en mä tiedä, olisiko se. Arvikaa positiivista. No. Ei laatatta. Ei. Se on veittu. Mä niinku tuntuu vatsassa ja sitten niinku kurkussa ei enää. Mulla on vaan kitalaissa. Jos saadaanko 50 likeä, niin me tehdään jotain. Kiitos. Pingvinipuikko. Hei, me syödään sen saatana varvas tikkari. Jos me saadaan vaikka 50 likeä.
semmoinen haaste. mitään. Miksei? Pitäähän meidän luvata. Pitäähän jotain haastetta luvata jatkoa. Et joo, oli kiva testata. Ei kyllä mielellään uudestaan, mutta Juu, ei. paitsi jos maksetaan. Jos maksetaan joku 100 tai jotain, niin kyllä mä voisin vetää oikeesti. Mä 100 vaan. 50 ei lähde, mutta 100 lähtee. Kiitos kun katsoitte tämän video. Pistäkää tykkäs. Ja viimeistään tykkäsin tilasta tässä vaiheessa, kun me vedettiin näin. Ja käykää katsomaan meidän somet nimellä Dexteri Official, TikTok ja Instagram. Joo, mutta joo, ei tässä muuta. Tämä oli Hot Chip Challenge. Joo, kiitos ja näkemiin. Näkemiin, moro.